Näytä ruma naamasi. Olet tähtäimessä. Kohta sataa hauleja. Oletko koskaan miettinyt, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen? Enpä juuri. Me kristityt, kun puhumme taivaasta ja islaminuskoiset paratiisista. Enpä hefe tiedä. Minä luulen, että tuon puoleinen määräytyy sen mukaan, miten ihminen on elänyt ja mitä hän on tehnyt. Tilanne ohi. Palasi vuoteeseen. Jonain päivänä ukko vielä ampuu jonkun. Ei hätä. Asessa ei ole pateja. Oletko varma? Kyllä. Se on pelkkä muisto Afrikan vuosilta. Kunhan saa Tiibet-teoksen valmiiksi. Kirjoitan sen etulehdelle kissan kokoisin kirjaani. Omistettu luotettavalle ystävälle ja adjutantille Mikko Teilälle. Tulepa kloppi tänne, niin katsotaanko sinut talvimieheksi!